on Paunan aamulypsy. Ja tuosta käynnistellään koneet ja kiinnitellään. Pippuri Saila Tohmajärveltä ja työskentelen tässä Pohjois-Karjalan lomituspalvelussa. Niin päädyin sillä tavalla, että olin eläinlääkärin mukana työharjoittelussa yläasteikäisenä tyttönä ja siitä sukutilalle kesätöihin ja siitä sen matka alkoi. Pärimäinen Janne ja maatalouslomittaja. No ensi alkuun viljelin itse tilaa ja sitten lopetin sen tilanpidon ja sitten tein toiminimenä jonkun aikaa keikkahommia ja siinä oli sitten vähän semmoista aaltoiluliikettä ja sitten tuli paikka hakkuun ja hain sitä ja tuli hyväksytyksi sillä keinoin. Siellä on tosissaan lehmien lypsyohjeet tarkemmin. Ei, voi ole aina yhtäkkiä samanlaista päivää. Melkein voisi sanoa. Kaikki päivät on erilaisia ja tilanteethan muuttuu niin nopeasti ja navetalla voi sattua mitään vaan poikimista tai koneet särkyy, niin heti homma muuttuu toisenlaiseksi. Mutta työ on vaihtelevaa ja tietysti siitä tekee sen vaihtelevaa se, että kiertää vielä eri tiloilla. Kyllä se erilaisia lehmiä ja erilaisia työvaiheita on. Jokaisella talolla on ne omat tavat tehdä sitä työtä ja samalla tavalla sit yritetään tehdä myöhemmin. Tilat on niin erilaisia ja toisaalta minä en sanoisi mikä on hyvä tai parempi paras. Mutta jokaisessa on hyvää ja ne on kuitenkin niiden, minä aina ajattelen, että pitää kunnioittaa tilan väkeä, niin hyö on sen itselleen sen työpaikan luonut, niin se on hyvä. Se on aina hyvä. No, kaikki tilat on hyviä. Mutta semmoinen, missä nyt on suurin piirtein kaikki järjestyksessään, niin kyllä antaa semmoisen mukavamman työinnon siitä. Tykkään tästä työn vapaudesta, eläimistä ja kyllä minä ainakin koen tekeväni tärkeää työtä. Että alalle minut aikoinaan ajoi ensin eläinrakkaus ja sitten sen jälkeen kun pääsi hyvälle hommasta, niin sitten ehkä kunnioitus maaseudun ihmisiä ja maatalousyrittäjiä kohtaan. Ja se minut on ehkä tällä alalla pitää edelleen eläinrakkaus. Pakkohan se on olla. Eihän sitä muuten kehtäisi olla tuolla potkittavana ja muuten hännällä huiskittavana, jos ei sitä jonkunlainen rakkaus niihin olisi. Kaikki on yhtä kivaa tekemistä. Onhan ne aina nämä pienet lapset. Niin. Ja niistä huolehtiminen, että ne voimistuu ja vahvistuu, niin onhan ne söpöi. Tietysti kun lomittaa siinä lomarenkkaassa, niin jokaisella tilalla on ne jotkut tietyt. Kaikki lehmät on kivoja, mutta sitten joistakin tulee semmosia. Ja on ollut semmosia lehmiä, mitkä talonväkikin on ihmetellyt, että voi olla parikin kuukautta, että me käy ja me aukaisen oven, niin huomenta, niin sieltä joskus oli Ilotar-niminen lehmä, niin siitä on ihan minulla taulu kotona. Talo teetätti taulun ja se oli minun semmonen lempparilehmä ja se tykkäsi myös minusta.